Tänään ilma on koin lämmintä ennen, mutta kylmä vielä. Joo, mä en tarkista mitä astetta tänään, mutta ihan kylmä. Joo. Mä kävelen ihan sama penguin. No niin, nyt olen täällä bussiasemassa, joten mä valmistin mun bussikortti, koska mä tarvitsen tämä. Joo. Sitten nähdään myöhemmin. Nyt mä olen bussissa, joten lähellä työpaikkaa. Olen työpaikalla. Moikka! Tänään mulla on iltavuoro. Sitten mulla on 5 asukasta. Sitten